hyvä kokonaisvaltainen etutakaketjujen, eli meidän etumaisten lihasten, takimaisten lihasten venytys. Lähdetään liikkeelle siitä, että haetaan semmoinen hyvä, mukava venytys sinne meidän keskivartaloon. Saattaa tuntua ihan siellä lonkan koukisteessa etureisissä asti se liike. Hallinnoi siellä niin kuin käsien kautta, kämmenet suoraan olkanivelen alla. Et sitä, että mikä tuntuu itseltä niin kuin sopivalta venytykseltä sinne keskivartaloon. Alaselkä pitäisi olla kuitenkin turvassa, ei saa sattua ja lantio ei saisi lähteä kovin paljon nouseen tämän venytysliikkeen aikana. Pieni venytys, hartiat rentoina ja sieltä lähdetään nouseen takapuoli eellä A-taittoon. Voidaan käyttää käsiä, kävellä hiukan lähemmäksi kohti varpaita, eli venytys siirtyy sieltä meidän etupuolelta takapuolelle ja tuntuu pohkeessa, takareidessä, pakarassa, alaselässä. Ja kun tuodaan päätä vielä sinne käsien väliin, niin saadaan tehostumaan sieltä meidän niin kuin ylärintakehän leveselkälihakseen sitten venytystä. Ja sieltä voidaan taas hiukan kävellä eteenpäin, hakea vuorotellen venytys sinne meidän etuketjuille, hartiarentoina, säädellään sitä venytystä itselle sopivaksi. Ja pienen venytyksen jälkeen lähdetään sieltä hakemaan A-taiton kautta sitten venytys kohdistumaan sinne meidän kehon takaosin lihaksille. Ja hyvä vaihteleva, semmoinen omaa fiilistä kuunnellen, pieniä pitoja, vaihdellaan sitä etuketjujen takaketjujen venytystä.